Heippa! Tervetuloa asuntoesittelyvideolle. Elikkä Poikkikatu 9a ja Itätulli, eli tuttavallisemmin Viikkari. Me ollaan nyt tässä seisotaan Poikkikadulla. Meillä on tämmönen erittäin hieno helmikuinen aamu tai päivä. Ja ollaan rauhallisen kadun varressa. Hiljainen. Aivan Porikeskusta kupeessa. Ja mennään vähän kattelemaan. Eli kyseessä on tämmönen 4 asunnon sisäpiha, kiinteistö. Elikkä tämä koostuu 2 paritalorakennuksesta. Elikkä tuossa ensin kuvassa näkyvässä kivitalossa siinä on asunnot 3 ja 4. Ja tässä vasemmalla puolella puutalossa asunnot 1 ja 2. Tämä esittely koskee nyt kivitalon päätyy, joka tällä videokuvaushetkellä vielä on remontissa. Ja remontti on tässä valmistumassa ihan näillä näppäimillä. Rakennus näyttää vielä tällä hetkellä ulkoisesti aika lailla tällä työmaalta. Ja nyt tätä videokuvatessa tämä on sen verran, eli remontti on valmistumassa helmikuun loppuun sisäpuolisesti. Ja nyt sitten ulkoisesti tämä tullaan tekemään kevään aikana kuntoon, eli talo julkisivu tullaan rappaamaan ja maalaamaan. Ja sitten samalla tähän pihalle tullaan rakentaa tätä asuntoa palveleva tämmöinen terassialue. Ja sitten tähän tullaan rakentaa tämän tyyppinen aidoitus. Eli aita tähän, että saadaan pidettyä rauhallinen tämmöinen terassi tähän tehtyä, joka palvelisi tätä asuntoa. Muuten pihapiiristä löytyy tämmönen pieni yhteinen nurmikkoalue tässä. Ja tosiaan 4 asuntoa käsittää. Mennään katsoa ton sisälle puolelle, miltä siellä näyttää. Noin. Elikkä täällä on kans vielä videokuvaushetkellä täys työmaa käynnissä, mutta ei annet se hämätä. Kyseessä tosiaan kokonaispinta-alaltaan noin 84 asunto, joka käsittää huoneselitelmällisesti 3 makuuhuonetta, 2 alakerrassa ja 1 tuolla ylhäällä. Tuossa näkyy myös rappusten edessä niin sanottu olohuone. Ja yläkerrasta löytyy sitten vielä erillinen vaatehuone. Tähän tultiin heti sisälle, tultiin niin sanottu tämmöisiä eteisaulaan, niin tässä on korkea noin 4-5 metriä korkeus. Eli tää on tämmönen todella avara tila. Tuossa näkyy itse yläkertaa johtaa nämä kierreportaat. Tuohon aukkoon tulee lasiseinä. Ja sisäpuolelle sitten verhotangot, eli siinä saa sitten pimennysverhoa tarvittaessa muuta. Ja oviaukolle tulee tämmönen liukuovi, eli läpinäkymätön. Tää heti eteiseen, se on laatotettu eteinen, eli voi rauhassa kengillä tulla, ei tule mitään kosteusta, siirry sitä kautta lattiamateriaaleihin. Tähän tulee peilikaappi, eli vaatesäilytykseen, ulkovaatteille, kengille, muille tämmöisille. Tällä on ajateltu, että tästä niin kuin mainitsinkin, että tähän tulisi niin sanotusti olohuonetila heti tähän sisäänkäynnin yhteyteen. Eli tähän saisi sitten sohvaa, televisiota. Ja tästä löytyy myös huoneen ainoa antennipaikka löytyy tästä niin sanotusta olohuoneesta. Sitten jatketaan vähän kierrosta. Heti astuu tänne eteenpäin, niin päästään talokeittiöön. Ja keittiö on suurin piirtein tämän näköinen, eli kaappitilat on hyvin täällä tarjolla. Tänne tulee hyvin ihan perinteiset nykyvaatimusten mukaiset kalusteet, eli erillisuuni ja keittotaso, liesituuleti, astiapesukone, allas. Ja sitten täältä tulee erilliset jääkaappi ja pakastin. Tämä keittiö on kans todella korkea. Muistaakseni tää on 3 metriä. Mitä tässä on? Eli tämä on Ja tää on kokonaan kiveä. Eli tää on tosi hulppeen näköinen ja
tosi valoisa huone. Tässä on isot uudet ikkunat ja näin poispäin. Keittiöstä päästään heti tänne. Astutaan tänne päin, päästään asunnon ensimmäiseen makuuhuoneeseen. Eli tähän tulee jokaiseen näihin makuuhuoneisiin tulee omat liukuovet. Eli ne eivät vie sit paljon tilaa aukeamiseen muulta. Täällä on tämmönen makuuhuone, mikä aukeaa. Täältä on myös ikkuna, eli ikkuna näkyy naapurin puolelle. Eli tuo alue tuolla on sitten naapurin piha. Tähän tulee myös oma vaatekaappi, peilikaappisysteeminsä. Tuohon kulmaan ollaan suunniteltu. Palataan takaisin keittiöön ja lähdetään katsomaan tonne perälle päin. Täältä aukeaa meidän käytävä, josta päästään sitten itse pesutiloihin, kautta vessaa ja sitten makuuhuoneeseen. Eli voidaan vielä kurkattaa seuraava makuuhuone tästä ensin. Tänne tulee, täällä on toinen makuuhuone. Ja sitten täällä on myös tämmöinen erillinen kulmaus, jossa tulee olemaan niin sanottu tekniikka ja kautta vaatekomerosysteemi. Eli tähän tullaan rakentaa eteen tämmöiset liukuovit, peililiukuovet. Eli nämä piilotetaan tonne. Siellä on sitten täällä just niin sanottu tekniikka, eli täällä on tää lämmitys itsessään. Ja täällä on vesimittarit, sulaketaulut muut ja sitten se just palvelee vaatekaappina, eli tähän tulee hyvin tilaa vaatteelle. Sen verran voisi tässä vaiheessa sanoa, eli tässä talossahan on nyt uudistettu remontin yhteydessä lämmitys täysin, eli täällä on lattialämmitys, mikä tarkoittaa sitä, että täällä lattiassa kertaa vesiputket, joka on hyvin moderni lämmitysmuoto ja se on myös tehokas siinä, että se lämmittää tasaisesti tämän koko asunnon. Itse lämmitys toteutetaan tällä sähkökattilalla, eli todellisuudessa sitä lämmitetään sähköllä sitä vettä, joka tuolla sitten kiertää. Mutta niin kuin tuossa sanoin jo, että jos verrataan ihan tavallisiin sähköpattereihin, niin tämähän on todella edullinen siihen nähden, vaikka se itse lämmitys onkin sähköllä. Joo, ja se sitten lämmittää myös samalla käyttöveden. Jatketaan tänne kierrosta. Päästään tänne pesutiloihin kautta saunaa. Mikä tässä lasiovia. Voidaan ensin kurkat tähän. Tästä löytyy WC-pytty, suihku. Tämä on hieno tämmöinen sauna, joka on eilen saanut juuri lasit tähän. Tähän tulee tämmöinen hyvä kokoinen sauna perheelle. Ja tässä heti oikealla puolella meillä on kalusteita. Ja tähän tulee allas, tulee peilikaapit ja tässä meillä on vielä paikka pesutornille. Eli tähän mahtuu sitten pyykipesukone kautta kuivain. Joo. Voidaan jatkaa seuraavaksi, niin palataan tuohon käytävän kautta tonne keittiöön ja siirrytään sen jälkeen tonne ylätiloihin. Ylätiloihin kulku tosiaan tästä kierreportaa kautta. Noustaan tonne. Päästään tänne. Eli täältä on, siellä onkin nämä lasit olemassa, jotka tullaan asentaa tähän aukkoon. Eli tässä on tarkoituksena ollut se, että tästä tulisi tämmöinen rauhallinen makuuhuone. Ja saisi sitten myös omassa rauhassa täällä oltua. Minkä vuoksi just nämä lasit ja liukuovet tähän. Täältä me voidaan sen verran kurkata, että tuolla näkyy tätä vaatehuonetta. Ja täällä on aika makea, että kun tuolla on säilytetty tuommoinen vanha ikkunaluukku ja nyt siihen on vaihdettu sitten lasit. Eli tän tulee aika paljon valoa tulvia ton kautta sitten. Ja tosiaan kun tähän tulee nämä koko lasit vielä, niin tää on aika makea näköinen täällä. Täältä voi sit aamulla heräillä ja katsella alas tonne päin. Ja tähän tuli tosiaan liukuovi tähän portaikon yläpäähän, samalla kuin sitten tähän vaatehuoneeseenkin. Ja tämän vaatehuoneeseen tullaan tekemään molemmin puolin riittävästi vaatehuonekalusteita. Vasemman puolella tulee hyllyköt kautta vetolaatikkoja ja sitten oikean puolella on ajateltu tämmöisiä niinku henkaripaikkoja. Täältä voidaan vielä kurkata, eli täällä on sitten ovi. Ihan kuvaajakin näkyy siellä. Eli täältä päästään tänne talon kylmäullakolle, joka on ihan nimensä mukaisesti kylmää tilaa. Ja tätä ollaan ajateltu sillä, että täällä pystyisi säilyttämään tavaroita, mitä ei nyt sisätiloissa tarvitse käyttää. Tänne ei oikeastaan muuta kulkua ole kuin tämä vaatehuoneen kautta ja sitten tässä tämän näkyvän luukun kautta, mistä pääsee sitten
tarvittaessa tänne tulemaan. Eli tämä käytännössä palvelisi tämän asunnon tiloja. Myös tämä luukun kautta tulee toimimaan hätäuloskäynti. Eli tässä luukun vasemman puolella näkyy portaat ja siihen tullaan rakentaa sitten kevään aikana kulkukaiteet tai miksi näitä kutsutaan. Siirtymäkaiteet, mutta eli tämän kautta on sitten tapahtuu myös hätäpoistuminen tarvittaessa täältä yläkerran huoneista. Mahdollisen tulipalon tai muun niin sattuessa, mikäli kulku on estetty ottaa itse pääportaita pitkin. Tämän näköinen asunto. Tosiaan vielä on vähän vaiheessa, mutta remontti tulee valmistumaan helmikuun loppuun mennessä. Ja muuttamaan pääsisi sitten maaliskuun alussa. Elikkä jos miettii kenelle asunto sopisi, niin sijainniltahan tämä on yksi, voisi sanoa, parhaimpia Porissa. Todella haluttu asuinalue, viidesosa eli Viikkari, eli Itätulli. Ja keskustaahan tästä on matkaa ehkä 500 metriä, ei ole ihan niinkään paljon, eli tämä on ihan keskustakupeessa. Ja asunto olisi niinku ideaali 4-henkiselle perheelle, eli jos olisi esimerkiksi 2 lasta ja vanhemmat, jolloin kaikilla olisi sitten oma huone, plus sitten jäisi tämä eteinenkin vielä, tai ei, olohuone, jäisi tämmöiseksi yhteistilaksi sitten vielä. Näin. Mikäli kiinnostuit, niin lait yhteyttä, niin pääset asuntoa katsomaan ja miettimään, että olisiko tässä teille tuleva koti. Kiitos.